No niin. Eli nyt me jatketaan. Elikkä mun piti lähettää tuolla Mobogenia. Mitä se ei oo se sitä on. Näytän nyt ikkunasta ulos. Kirves meni. Ja kato, nyt se lähtöt. Mitä se on? No ei saa hypätä ikkunasta ulos. Anna yksi kivi. Anna yksi kivi. Kuka se oli? Anna yksi kivi. Yksi kivi. Ei mulla vielä Bluetooth ennen. Mennään oikeesti ulos. Anna yksi. Se on niin chestissä. Sitä voidaan heittää. Ai yksi kiveä heittää. Voi heittää sitäkin mukaan, että on nyt kaikki tai yhtä. Siinä on se ongelma. Tehdään joku semmonen mainaustalo tähän johonkin. Oli Sori, taas noi äänet. Mä ne taas unohdin päälle. Vitsi, mä oon Koska aivan tahtuu netissä vielä. Mitä? Eikö sanoa? No, voitko mä lähteä? No pistä wifi. No niin. Mobiili pitää pois. Mene pois. Mun pitää pistää. Eikö vähän voi jättää tämän päälle? Niin. Kasper, mä hyppän ikkunasta ulos. Nyt mä ilman lukkoa. No hyppää, ei oo meidän vika, jos käy kipiin. Ei oo meidän vika, jos kuolet. Niin. No ei kuole. Koska nääkään et kuole. Joo, mutta tämä on isompi. Niin. Kyllä se on pienempi, mutta on tässä. Niin, mutta kun mä oon iso. Sä oot niinku sillä se jännästi iso. No oot sä aika iso, mutta et sä tarpeeksi. Et ole Iida tarpeeksi iso. Katokas. Steve, join the game. TV tuli meidän mukaan. Kyllä. Nytten Iivokin pelaa täällä. Niitäköhän 4. What up? Mä näen teidän nimet. Laitan sinne. Mitä hyvä mä näin? Iivo ei edes nähnyt mua. Kato. Iivolla on hienosti TV-ukka. Oh. Eleikää. No mulle se puu. Kiitos. Et antoi sitä puuta, niin mitä muutakaan mä voin tehdä. Niin. Yhden puun takia on pakko tappaa jo. Miten tällä on noin tuommoinen hyvä laatu? Mulla on ihan... Ivo ei näe. No niin. Mä en ole tässä videossa nyt hirveänä puhunut ja FNAFia tulee nyt kyllä ehdottomasti lisää. Ja paljon mä lupaan, että FNAFia... No, but. Haggabuda. Joo. Oottakaa hetki. Minä ottaa kuvan. Oota. Yhtä vailla sitä. Hakka puuta. Saat monta kiviäksi. Tuu tänne. Ja nipennän luokse. Mitä näet? Kävin niistä nenä. Tuu tänne meidän tulevalle. Oota.
No niin. I'm back. Saanko mä ottaa täältä? Mä tein teille... Mä otan tämän kivi. Mä otin tuon kivi. Ottaako jos mä kaivan vähän tätä kiviä tästä lämpöä? Haittaa. Ja täällä Pois. taas. Mä kaivan tämän kohdan. Et kaiva. Vähän kiveä mulla. Et Iiva kaiva. Miksi en? Et, se on mun läntti. Ei sun. Mä menen Tule tänne näin, niin saat tuon kiviakseen. Minne? No tänne missä minä. Mikä tänne? Niin saat hakata puut. Joo, käykää nukkumassa, mä käyn pois sille. Joo. Itse asiassa tulee päivä. Niin, muuta tekee. Kukuukin on jo tuo. Niin, jos on tuolla. Haluatko pitää se akse? Joo. Se on se takaa. Tän on Iivo, sulla on toinen tehtävä. Tämä sun pitää eka tehdä. Hakkaa tuosta. Tuo kato. Mikä on tuossa? No, Sitä ei ai tämä tästä. Niin siellä mikä on se. Ei se. Ei Tää on nuo- nyt ollut tää yksi Kyllä, osa se- vaan tätä hakkaamista, kun mulla on tää projekti ollut. Nämä silta tämä. Ei se hakkaa. Mulla on kaksi Nää- HP. Tapaat ittees. Kun mä menin vahingossa väärille puolelle. Mä vahingossa ajattelin. Mm. Päivä tulee aivan kohta. Sitten kun oot hakannut sen, niin etsii teille sänkyä. Milloin? Vai onko sulla? Kyllä. Sulla. Oota, mä katon. Mulla on yksi villa. Ja sittenhän... Niin, oot hakannut siitä milloin pois. Niin onkin. Mä saan nyt hakattua. Mä saan hakattua. Mä teen. Ei hyväneen aika. Ja tässä näkyy pelaajat. Roni, Pena, Kappukolli ja Steve, jonka nimi pitäisi olla Iivo. Kato, tästä teet sillan. Niin paljon, että minä tuut tonne. Sitten Mä ootan sua tässä taloa. et auta, kun sinä lähet nytten tuota... Voi jumaliste. Siinä on sulle puut. Mulla olisi tämmönen hyvä Tehtävää koko työ. Kassulla ja mulla olisi hyvä työ. Iivolla on tommonen No random nyt leikki. Iivolla on tämä minuutti. Joo. Koska se Iivo ei ole saatu tehdä tämmöstä siltaa tänne. Ja tämmöstä tähän näin. Ja sitten hakata. Unohtui yksi homma. Tässä servun välillä lagi. Se on sun puhe. Ei oo, kun tää lagi sille sitä, vaikka mä hakkaan, se ei hakkaa, se niinku hakkaa tyhjää. Se on internetti, joka lagi. Tai no se ei oo sun puhelin. Loppupuu onko lisää? Mulla ois, mutta en anna hahaa. No kun mä teen tuota lattia. No sinä sä Käyt kuule ite hakkaa. hakemassa. Minäpä käyn hakkaa. Kun ettei se voi tuota. Onko sulla kassu enempää? On. Ainakaan dirtin pulaa ei pitäis olla. Eli se on aika... Tehdäänkö dirttilinna sitten jossain vaiheessa? Miksi? Miksi ei koble? No koska meillä on dirttiä paljon enemmän. Saa sitä kompletti. Saa, mutta meillä on dirttiä. On jo. Ei tarvii käydä hakkaa. Niin. Niin ihan läpäällä on vaan joku dirttilinna. Se olisi ihan hauska paikka. Niin.
Tää projekti kohta mulla on aika lailla loppuvaiheessa. Mulla haet nuo puut tuolta alta. Joo. Kato kuinka lähellä oli tippu. Aika lähellä. Täällä on lisää tuota puuta. Joo. Mä voin ottaa. Mä otan. Siinä kolossa on yksi. Tuossa kolossa. Tässä. Siellä. Ei oo ennen. Mä saisin. Ajaa, mä en edes nähnyt sitä. Tottu sisään sitten tulee. Mä käyn kohta hakkaa lisää, mulla ei oo se vielä valmis projekti. Minun pitää viedä tätä. Meillä on kohta chesti täynnä tirttiä. Ei jumaa oikeesti. Nyt kannattais olla katsoa chestiä. Joo, mä tiedän. Mäkin. Siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 22 täkkiä tirtti. Onko tuo nyt teillä? Sinä siellä. Sinä. No, Koditon. mitä? Kiipiä tuohon ylös ja pistä yksi siihen päälle. Mä en näe sua. No. Ai, älä. Lyöppä ilma. Tähän. Ota. Oota, Lyö tähän. Nyt tähän pölökkyyn. pölökkyy. Siis. Oho. Oota. En mä voi. Nää voit lyödä mua. Epäreilu. Oota, mulla on tässä vielä projekti. Älä! Älä! No ei. Nyt sinä. No mitä? Mikä tuo on tuossa? Mikä? En mä tiedä, se jäi siihen vahingossa. Nyt. Lol. Okei. Kiinni. Tuonne noin. Joo. Tuonne päälle. Se yksi. Yksi blokki vaan päälle. Okei. Helema. Ui. Lattia on valmis. Siihenkään ei mennyt vaikka 56 blokkia. 55 blokkia. Nyt mulla on sitä. Mä otan tänne oman mökin tähän läpi. Ja No, viet myös tuonne. voi hitsi. Tonne, joo, kiitos. Mä teen vielä. Minne ne oot viemässä? No, tänne. Tuohon. Ai tähän chestin viereen, okei. Mistä sitä voi säätää sitä, kun iso se on se nuolihomma? Mikä nuoli? Tämä. Niin on ne näppäimet. Tämä.
Tuliko se yhtä iso? Mä teen tähän kaivoksen. Kaivos. Kassu. Onko Ei, tää nyt kappu. sama? Teenkö mä 2 vielä? Ei, missä mun sänky? No sitä mä just se on sulla itellä. Miten sun? No en minä tiedä. Kuulepa en tiedä. Mä teen kaivos tämmösen. Eikö tää itelle talo? Mä oon kaivos tämmösen, että siitä voi lähteä kaivamaan. No niin, nyt on lapioita. Ja eikö jatkamaan vanhaa projektia? Tää ihmettä nää Iivo teet. Teen kaivosta. Okei. Tai meille kaikille semmosen. Tähän voitais tehdä joku linna. Tähän muuten, mistä ollaan hakattu nää, niin mä voisin tehdä itelle talo. Tai semmosen niinku meidän yhteisen linnan. Joo. Ja. Tänne taas. Lähde viemään tuonne. En jaksa. Kyllä viet sinne. Ota chestistä dirttiä ja lähde ite. Mulla on täällä myös Joo, mutta projekti. mä alkaisin tämän videon lopettelemaan. Joo. Heippa. Joo, mäkin voisin. Se oli Kingred täällä näin ja Iivo on tuolla ja kappua me ei nyt nähty, koska se oli jonkun syyn takia invisibility. Ja niin, no ei mulla muuta nähdä. Se videon parissa. Se ois morjesta.